Terve taas kaikille Finnedon YouTube-kanavan katselijoille ja mahdollisesti myös Spotify-kuuntelijoille. Tänään Findedon ja Genkun haastattelussa meillä on Findedo-foorumiltakin tuttu Tenchen eli alias Jouni Mutanen, joka on kehittänyt suomalaisen Moonbound-pelin 3DS:lle. Ja siitä olisi tässä nyt tarkoitus keskustella hetken verran Jounin kanssa. Kerrotko vähän itsestäsi ensin, että minkälaiset taustat sulla ja miten ajauduit 3DS-kehittäjäksi? Kyllä aloitin yliopistossa opiskelun täällä Tampereella ja sitten valmistuin tuossa 2010 kesällä valmistuin Tampereen yliopistosta filosofian maisteriksi. Ja olin kyllä pitkän aikaa halunnut elämässäni tehdä pelejä ammatikseni. Ja sitten sen jälkeen kun valmistuin, mä kävin ensin yrittäjäkoulutuksessa seuraavana syksynä. Huomasin siinä aika äkkiä, että mulla ei ollut tarpeeksi yksinkertaisesti ammattitaitoa niin kuin pelien tekemistä varten vielä siinä vaiheessa. Niin onneksi sitten sattumalta heti sen yrittäjäkoulutuksen päättymisen jälkeen niin pääsin Hervantaan peliohjelmointikoulutukseen, mikä just sattumalta oli just sopivasti alkoi niin se 2011 keväällä. Oikeastaan Moonbound periaatteessa sai alkunsa siinä peliohjelmointikoulutuksen aikana, että oli kaikennäköisiä, tehtiin omia projekteja siinä, myöhemmin tehtiin siinä sitten niin kuin ryhmätyönä tehtiin yhtä projektia. Niin tein kahden muun henkilön kanssa, jotka nyt on tässä varsinaisen peliprojektissakin ollut mukana sitten. Tehtiin joku 3 kuukautta, tehtiin niin kuin Moonboundin PC:lle tehtiin niin kuin oikeasti prototyyppiversio. Tai huomasin siinä oikeastaan, että siinä pelissä oli niin kuin sellainen potentiaali, että sitä voisi jatkaa niin kuin ihan kunnon pelin. Mut sen jälkeen sitten mä pääsin, siinä koulutuksessa oli vielä työharjoittelu. Sitten pääsin sellainen Bates-nimiseen firmaan tänne Tampereelle töihin, mitä kehittiin noita lasten opetuspelejä. Mulle tuli mahdollisuus oikeasti lähteä tekemään niin kuin Nintendon kannettaville konsoleille sen yrityksen pelejä. Mielenkiintoista. Lähdettiin Nintendo DSistä tosiaan liikkeelle. Tuossa aloitin niin kuin tein ensin Nintendo DS:lle tein sen Lolas Fruitsop Sudoku-nimisen pelin, joka on yksinkertainen Sudoku-peli. Sitten vaihdettiin Nintendo 3DS:ään sen jälkeen. Sitten mä tein ensin Lolas Math Train-nimisen pelin, joka yksinkertaisia niin kuin matemaattisia tehtäviä niin kuin opetti, niin kuin, tai matematiikan opetuspeli yksinkertaisesti niin kuin nuorille lapsille. Sitten vielä sen jälkeen tein vielä ton Lolas ABC Party, joka oli sitten niin kuin lukemisen ja sellaisen kirjainten tunnistamiseen tarkoitettu opetuspeli. Että siinä niin kuin 3 mun ohjelmoitamaa niin kuin Nintendo-peliä julkaistiin tosiaan siinä aiheessa, kun olin töissä. Sitten siinä vaiheessa, kun mä loppu työt siellä yrityksessä, sitten mä huomasin, että nyt minulla olisi vihdoinkin niin kuin kaikki tarvittavat niin kuin taidot ja osaaminen niin kuin oman niin kuin pelin kehittämistä varten. Sitten samalla oikeasti huomasin myös, että Nintendo 3DS oli niin kuin just tälle Moonbound-pelille, mitä olin tehnyt silloin aikaisemmin siinä koulutuksessa, niin huomasin, että se oli niin kuin lähes täydellinen laitealusta sitä varten, että olen aina ollut niin kuin todella kova arcade-pelien fani, ja sitten myös että siinä oli mahdollisuus tehdä niin kuin vielä sellaiselle konsolille, jossa oli oikeasti vielä niin kuin matalaresoluutiset näytöt, niin oli mahdollista tehdä vielä ehkä viimeisiä mahdollisuuksia tehdä peliin, niin päätin niin kuin tarttua siihen. Tuosta huomasin, että ainakin tämä ketju täällä meidän Findedo-foorumilla tästä pelistä, nyt se oli luotu 2018, mutta siis olit jo aiemmin jonkinlaista prototyyppiä kehittänyt tästä pelistä. Joo, siis PC-prototyyppiä tein silloin jo 2011 keväällä. Se oli niin kuin ensimmäinen kerta, kun mä oikeastaan tein tätä peliä, että aloitin nyt Moonboundin 3DS-version tekemisen, mä aloitin sitten tuossa niin kuin syyskuussa 2016, koska Nintendo sitten vapautti niin kuin ton 3DS-konsolin ne kehitysoikeudet, että yksityishenkilöillä tuli mahdolliseksi alkaa tekemään 3DS-pelejä.
aikaisemmin siinä oli niin kuin kovat vaatimukset, sulla piti olla yritys ja sitten myös niin kuin, Joo, sulla muistan nuo monilla oli jo on vaikeuksia siitä, että piti nimenomaan rekisteröidä joku erillinen osoite yritykselle. Joo. Kyllä, että siinä oli oikeasti kovat vaatimukset siihen ennen. Siirrytään eteenpäin ja puhutaan vähän tästä pelistä tarkemmin, että kerroko, että mistä tässä Moonboardissa on kyse. Tosiaan mulla itselläkin testasin peliä jonkin verran ja taisin nelosmaahan asti kun päästään. Mulle itselle tuli niin kuin vahvat Motherload ja Pac-Man vivaat tästä, mutta miten itse kuvailisit peliä? Siis Moonbound on sellainen perinteinen arcade-peli, että ohjataan niin kuin astronauttia, jonka tehtävänä niin kuin jokaisesta tasosta täytyy saada kerättyä niin kuin energiakristallit, että sä pääset tason läpi. Pelaaja voi kantaa niin kuin yhtä esinettä kerrallaansa. Sitten pelaaja pystyy niin kuin ampumaan vihollisia, että se pystyy tainnuttamaan ne. Tai sitten käyttää niin kuin rakettirepua, että lentää niin kuin esteiden ja kaikkien jokien yli, myös väistää niin kuin esimerkiksi vihollisten ammuksia. Ja sitten tosiaan peli niin kuin tasaisesti tulee vaikeammaksi niin kuin loppua kohti, että se on hyvin niin kuin, pelaajan taitoa vaatii se peli oikeasti, että se menee hyvinkin hankalaksi siellä pelin loppupuolella jo sitten. Tässähän oli 4 vaikeusastetta, eikö niin? Joo. Että normaali vaikeustason yritin saada sen sopivan haastavan, niin sen perusteella sitten tein nämä 3 muuta vaikeustasoa. Että hardcore-vaikeustaso on suorastaan sellainen jo maailmanmestaruustason vaikeustaso, että koko peli täytyisi pelata yhdellä elämällä alusta loppuun läpi, että siinä on melkoisesti haastetta. Tässä oli myös 2 pelattavaa hahmoa ja story mode. Mitä eroa näillä hahmoilla on ja onko niillä niin kuin oma tarina vai miten tämä menee? Kyllä, siis siinä on siis 2 hahmoa on niin kuin kapteeni James Aldrin, joka on niin kuin entinen avaruusmerijalkaväen sotilas. Hän niin kyllästyi olemaan niin kuin sotilas tai sitten halusi tehdä niin kuin elämänsä jotain hyödyllistä niin kuin ihmiskunnan hyväksi, päätti ryhtyä tutkimusmatkailijaksi. Sitten toinen hahmo on tohtori Emily Sharp, joka on eksobiologi, joka on halunnut koko elämänsä päästä tähän ammattiin ja sitten päästä tutkimaan niin kuin maapallon ulkopuolista elämää. Ja pelillisesti nämä hahmot on niin kuin ihan niin kuin liikkumisen puolesta ne on niin kuin ihan samanlaiset, mutta hahmot käyttää niin kuin vähän erilaisia aseita, että Jamesilla on tainnutuskivääri, missä on niin kuin nopeat ja niin kuin sellaiset niin kuin nopeat ja siis enemmän niin kuin tainnutusvahingot tulee tekemät ammukset, mutta siinä on hitaampi tulitusnopeus tai ampumisnopeus. Ja sitten Emilillä on taas sitten tainnutuspistooli, missä on niin kuin heikompia ammuksia, mutta pystyy ampumaan paljon nopeammin. Periaatteessa hahmojen niin kuin se liikkuminen on kuitenkin ihan samanlainen. Joo. Tuossa liikkumista puheella, niin mä itse yritin ensimmäisenä edes huomannut, että tässä pelissä on tällainen rakettireppusysteemikin, mutta niin itse kun ensimmäistä kertaa lähdin pelaamaan ekaa kenttää, niin lähdin kulkemaan ihan maata pitkään, että onpa kyllä tosi vaikea peli normaalilla. Mutta sitten löysin sen rakettirepun ja ymmärsin, että ahaa, tällähän voi käytännössä hakea kentän toisesta päästä ja sitten ehtiä just takaisin sinne alukselle. Rakettirepuun. Siinä ainakin alkuvaiheessa, että sitten myöhemmin niin kun kuitenkin ne esineet alkaa olla niin kaukana sitten aluksesta, että et pystyy pelkästään lentämällä, et pysty hakemaan niitä. Tässä myös on esteitä ja vihollisia, jotka kiusaa pelihahmoa. Jos esimerkiksi osuu laavaan tai veteen, niin pelihahmo kuolee ja siirtyy takaisin sinne alukselle, mutta viholliset pystyy myös ampumaan sitä pelihahmoa ja vaikuttamaan esimerkiksi pelihahmon nopeuteen. Mitä muita näitä oli, näitä systeemejä, mitkä vaikuttaa pelihahmoon? Mekaniikkoja on kaiken näköisiä, että niin kun
Siis ensinnäkin, että pelaaja pystyy tainuttamaan vihollisen, niin joidenkin vihollisten läpi sä pystyt niinku juoksemaan ihan ilman mitään, mutta jotkut viholliset on sillä että jos vaikka ne on tainutettuja, ne on myös niinku tappavia. Esimerkiksi jotkut viholliset on piikkien peitossa, tai sitten ne on esimerkiksi kokonaan tulesta niinku muodostunut, että ne on tappavia myös silloin, on ne tainutettuna. Sitten on esimerkiksi jotkut viholliset ampuu ammuksia, mitkä sitten niin kuluttaa pelaajan happea sitten, että sitten tuleekin kiire takaisin alukselle. Yksi suosikkihoista melkein, mikä sain suunniteltua, oli toi 3. kuussa on toi Trogor Fungus, sieniolento. Oliko tää, joka sekoittaa ohjeen? Joo, siis itiöpilvellä ampuu pelaajaa, sitten se kääntää sinun niin kuin kontrollit päinvastaiseksi, että sulle tulee niin kuin confusion debuffi tulee päälle. Siitä tulee aika hauskaa tilanteita, että sä vahingossa osuut, esimerkiksi se itiöpilvi osuu pelaajaa, sitten lähdet lentämään väärään suuntaan, niin se on hyvin helppo tapa lähteä, niin kuin, että voi kuolla sillä, että lähdet lentää väärään suuntaan ja sitten sulta loppuu happi niin kuin ennen kuin pääset takaisin alukselle. Esimerkiksi. Joo, tuo oli varmaan yksi mun suosikkivihollisia tässä myös, mitä on tullut vastaan. Joo. Oliko muuten myös niin, että jos pelas hardcorella läpi, niin sai jotain bonuksia? Ei tarvitse kertoa mikään, mutta onko jotain tällaisia palkintoja? Yksi niin kuin piilotettu juttu tuossa pelissä, mikä on käyttänyt kyllä ihan kivasti vaivaa, että ei oikeastaan tarvitse mitään muuta kuin pelata pelin viimeinen taso läpi hardcore-vaikeustasolla. Sitten saa vielä pelin juonesta vielä paljon uutta juttuja, mitä mahdollisesti tulevaisuudessa tulee tapahtumaan. Tulevaisuudesta puheen ollen, oletko suunnitellut jonkinlaista jatkoa tai käännöstä esimerkiksi Switchille tai jollekin toiselle konsolille? Aikaisemmin oikeastaan heti niin kuin tuossa sen jälkeen, kun mä ilmoitin tänne foorumeille, että mä oon tekemässä tätä peliä, että siinä vaiheessa oikeastaan kyllä vähän jo ilmoitin, että tästä pelistä ei kyllä varmaan tule mitään porttausta, koska yksinkertaisesti se on niin hankala tehdä, että se on niin kuin lähes niin kuin, siis sen teknisen toteutuksen takia se on niin kuin, siis todella vaikea niin kuin lähteä porttaamaan millekään muulle laitealustalle, varsinkin kun vielä se pelin resoluutio on niin kuin matala resoluutio, peli on jättänyt 2 näytölle, pelin äänet toimii ihan eri tavalla kuin jossain PC:llä, että sä voi niin kuin pelkästään vaan soittaa niitä ääniä, että siinä on kaiken näköisiä juttuja, mistä nyt tietysti voi puhua tässä nyt julkisesti. Joo, eli varmasti pitäisi niinkö grafiikat ja kaikki tehdä uusiksi alusta alkaen melkein. Joo, kaikki noi siis pelin tasojen pikseligrafiikat on niinku just tehty niinku sille resoluutiolle, että kaikki pitäisi niinku suurentaa ja silti on aikotumuksena kuitenkin, että mä taidan kokeilla lähiaikoina, että onnistuisinko saamaan Nintendo Switch-konsolin kehitysoikeudet, että tiedän, että Nintendolla on siellä sen mahdollisuus, että pystyt hakemaan niitä, että taidan kokeilla se tässä vähän lähiaikoina, että saas nähdä, mitä tapahtuu. Että sitten unityt tulille, niin saapi sitten portattua helposti muillekin alustoille. Kyllä, sitten vaan, että olen kyllä jonkun verran itse asiassa Unityä kokeillut, mutta mulla on vain joku 100 tuntia kokemusta niin kuin Unity-pelien tekemisestä, että ei käytännössä paljon mitään, että koska monen kuukauden työ edessä, jos mä halusin lähteä niin kuin tekemään esimerkiksi, jos mä halusin tehdä Moonboundille nyt jatko-osan Nintendo Switch-konsolille, se vaatisi nyt ensinnäkin monen kuukauden työn, että oppisi Unityn ja sitten sen laitteiston ja sitten kaikki ne mahdolliset kaikki kehityskirjastot ja tekniset ominaisuudet pitäisi opiskella, että siinä on kyllä kova työ lähteä tekemään Nintendo Switchille, että Nintendo 3DS:n osaamisesta kokemuksena ainakin vaihdoin Nintendo DSistä 3DS:ään, niin DS:in asioiden osaamisesta ei ollut kauheasti hyötyä kyllä 3DS:llä enää. Oliko muuten niin, että 3DS:llä, onko sillä mitään niin koko rajoituksia enää peleille? DS:llä oli tämä DSi Vare, joka oli surullisen kuuluisa siitä, että sen ei kovin isoja pelejä pystynyt
laittamaan? Siis tiedostokoolta en nyt ihan varma. Kyllä se nyt periaatteessa saattoi niin 3DS:lle. Ei siinä, muistaakseni jo DS:llä oli että se oli rajoitettu niin kuin, tiedostokoko niillä peleillä. Mutta samaa ei kyllä tainnut olla 3DS:n kohdalla. Testaako Nintendolla tai Pegillä esimerkiksi kukaan sitä peliä, että se toimii ennen kuin se pääsee tänne julkaistavaksi? Se ei oikeastaan varsinaisesti Nintendon se hyväksymistestaus oikeastaan testaa ainoastaan niin kuin ne Nintendon vaatimat asiat, että periaatteessa sinun pelisi silloin kun sä lähetät Nintendolle sen julkaistavaksi tai hyväksyttäväksi, niin siinä vaiheessa sun peli täytyy olla oikeasti jo niin kuin julkaisu valmis, että periaatteessa siinä ei saisi siinä vaiheessa olla niin kuin mitään bugeja, että se on niin kuin, siis kehittäjän vastuulla niin kuin sen pelin se toimivuus, ettei siinä ole niin kuin bugeja. Sitä nyt Nintendo ei varsinaisesti niin kuin testaa niin kuin siinä hyväksymisprosessissa. Bugeista puheen ollen voisin antaa vähän palautetta pelistä kanssa. No, ei suoranaisesti bugeja, mutta onko tämä tarkoituksellisesti silleen, kun pelihahmo liikkuu, niin jos painaa kerran esimerkiksi pelihahmo katsoo vasemmalle, jos painaa kerran oikealle, niin että se ei pysy paikallaan, vaan se lähtee suoraan kävelemään sinne oikealle. Ja onko tämä tarkoituksellinen jonkinlainen vaikeusaste, tasapaino tai joku muu? Täysin tarkoituksellinen. Siis periaatteessa siinä, siis pelihahmon liikkumisen se täytyy tunnustaa, että oikeastaan pelihahmon liikkuminen on tehty hyvin samalla tavalla kuin nuo Bomberman-pelit, että aina jos sä painat niin kuin, ohjaimesta niin kuin johonkin suuntaan, niin se hahmo aina liikkuu niin kuin ruudusta toiseen ja sitten pysähtyy vasta. Että siinä pelissä on kuitenkin sillä, että täytyy painaa joku L tai R-nappi pohjaan, niin silloin pystyt paikoillansa liikkuu nopeata ympäri. Että siis voit niin nopeata, niin tykkään katsoa tai sanoa niin James Bond-käännökseksi. Eli voit paikoillansa niin hetkessä niin kääntyä ympäri ja ampua esimerkiksi takaa tulevaa vihollista sitten. Siinä on Bombermanista oikeastaan se pelin perus niin kuin hahmon liikkuminen, että se on aina niin kuin ruudusta ruutuun. Samoin niin kuin lentämisessä näkyy sellainen niin kuin ristikko siinä, niin kuin, että on kutsunut landing indicatoriksi, että tärkeää nähdä, kun lähdet lentämään siinä pelissä, että lentämistä ei voi peruuttaa, tai laskeutumista tarkalleen se ei voi peruuttaa. Eli sit sun täytyy, siinä näkyy aina kun liikut ruudusta toiseen, siellä menee sellainen neliö menee. Sitten aina näet, että mihinkä sinä laskeudut just tällä hetkellä, jos sä irrotat siitä niin kuin lentämisnapista. Että sitten näet täsmälleen, minkä tulet laskeutumaan. Tuosta lentämisindikaattorista siitä kyllä on iso hyöty. Toinen asia, mistä en hirveästi pitänyt, oli tämä fontti, joka näkyy tässä story modessa aina keskusteluissa. Siis tässä pelissä on niinku useampi fontti, ilmeisesti niinku esimerkiksi pisteen lasku saa jollain paksumpi. Mä tykkäsin siitä paljon enemmän. Se olisi mun mielestä sopinut tuohon tarinaosuuksiin. Se olisi ollut paremmin, helpommin luettava ehkä. Joo, no sanon, että fontit on tosiaan minun piirtämiä itse, että siis siinä 3DS:n niin kuin se kehityskirjasto oli niin kuin todella alakeelinen, että siinä periaatteessa sun piti niin kuin tekstin tulostaminenkin, periaatteessa sun piti itse toteuttaa siinä. Että mä päätin, että helpointa oli siinä lähteä, mä tein siellä niin Courier-tyyppisiä fontteja, tasalevyisiä fontteja. Että sitten noi fontit on tosiaan mun itse piirtämiä jo siinä niin kuin projektin alkuvaiheessa, kun mulla ei ollut graafikkoa siinä projektissa mukana. Ja sitten mä itse kuitenkin sitten pidin niistä fonteista, että mä tykkäsin, että se oli niin kuin sellainen retron näköinen ne fontit. Että joo, kyllä siinä ehkä tulee semmoinen niin kuin avaruuskommunikaattori-vipaa kuitenkin. Projektin alkuvaiheessa ei ollut graafikkoa edes mukana, että
mutta kuitenkin mä vaan totuinkin niihin fontteihin niin kuin siinä projektin aikana, sitten paljon edes ajatellut niitä edes projektin loppuvaiheessa enää. Kerrotko vähän tuosta kehitysympäristöstä, vaikka niin esimerkiksi käytettävistä näistä ohjelmointikielistä, mitä olet käyttänyt tässä tämän pelin kanssa, että minkälaista se ylipäätänsä on kehittää 3DS:lle pelejä 2022? Ihan koko peli on niin kuin tehty tuolla Microsoftin Visual Studiolla niin kuin proseduraalisena C++-ohjelmointina koko homma, että sitten siihen on niin kuin yhdistetty sitten noita Nintendo 3DS niin kuin noita virallisia kehityskirjastoja. Että hyvin perinteinen ohjelmointi niin kuin oikeasti, että Unitykin olisi ollut mahdollista, mutta en osannut sitä siihen aikaan vielä, kun mä aloitin projektin. Ja sitten myöskin olisi vielä rajoittanut entisestään, niin kuin, että Unityllä niin kuin tehdyt pelit olisi toiminut ainoastaan noilla uusimmilla niin 3DS-malleilla, että se olisi kaventanut niin kuin sitä, että kuinka paljon asiakkaita tällä pelillä voisi mahdollisesti olla. Juha Salinmäki tosiaan on tehnyt tuon Moonboundin kaikki musiikit. Toinen kaveri, Elias Toivola, oli niin kuin mun graafikkona oli siinä projektissa mukana. Ja silloin jo koulutuksessa. Sitten hän nyt oli jonkin aikaa nyt tässä projektissa mukana, mutta hän oli niin kuin oma peliprojekti, että hänellä ei ollut kauheasti motivaatioita sitten pysyä siinä mukana. Ja sitten on vielä 2 muuta henkilöä mukana tässä niin kuin projektissa. Että sattumalla törmäsin tuolla IKDassa täällä Tampereella niin pelin kehittäjän järjestö. Se oli illanvietossa ja sattumalla törmäsin tuohon Juuso Oksalaan, joka tuli ilmi, että hän on, tekee äänipuolen hommia. Että mulla ei ole ketään tekemässä peliin vielä äänitehosteita, niin äkkiä siinä ystävystyttiin siinä ja pyysin häntä tekemään sitten Moonboundin nuo äänitehosteet. Sitten viimeisenä oikeastaan projektiin tuli mukaan mun veljeni toi Toni Vaskenvala ja hän tuli projektiin sitten varsinaiseksi graafikoksi sitten mukaan. Että kerro vielä joku tähän loppuun, että jonkinlainen jotakin hauskoja sattumuksia, mitä tapahtui kehittämisen aikana. Ei nyt kovin paljon nytkään tullut mieleen, mutta muutamia. Grafiikan piirtämisessä voi sanoa, että oli kyllä mun veljen kanssa kyllä hauskaa, että siinä kaiken näköisiä töhräyksiä tultiin tehtyä siinä matkan varrella. Että, mulla on joitain luonnoksiakin, mitä kenties ainakin yksi luonnos on tuossa vihkossa, mihin mä oon luonnostellut pelin grafiikkaa, niin siinä on yksi ainakin hauska luonnos, mikä tulee laittaa jossain vaiheessa foorumeille. Peli ilmestyy 28. päivä 1. Euroopassa, eikö niin? 27. Huomenna itse asiassa on Euroopan version julkaisupäivä. Mikä on pelin hinta? 499. Eli sieltä voi sitten 3DS:lle käydä jokainen latailemassa. Jenkkiversiohan on ilmeisesti ilmestynyt jo. Joo, siis Amerikan versio ilmestyy joulukuun 16. päivä. Oletko minkälaista palautetta saanut peleistä amerikkalaisilta pelaajilta? Kyllä nyt en kovin paljon, mutta kaikki mitä on tullut on kuitenkin ollut positiivista. Että jengi kuitenkin innostuu kuitenkin vielä 2022 uusista 3DS-peleistä, vaikka niitä ei sitten joka viikko julkaistakaan. Joo, itse asiassa kyllä nyt voisin sen verran kuitenkin paljastaa, että Nintendo 3DS:n aikakausi on oikeasti nyt päättymässä, koska että kehittäjillä on oikeasti enää hyvin vähän aikaa tässä oikeasti enää lähettää, en nyt sano mitään tarkkoja päivämääriä, kun ehkä varmaan saa sanoa niitä edes, mutta että kehittäjillä on kuitenkin hyvin vähän aikaa tässä enää lähettää Nintendolle nämä pelejä julkaistavaksi. Joo, oliko niin, että esimerkiksi Etelä-Amerikassa oli eShopi pistetty kiinni jo 3DS osalta? Kyllä varmaankin. Amerikassa sain 4 maassa nyt kuitenkin pelin julkaistua, että USA, Kanada, Meksiko ja Brasilia, että niissä maissa nyt vielä oli mahdollista julkaista Amerikassa.
tähän katsojille vielä tähän loppuun tämmöinen pikku bonus, että jos satutte kuuntelemaan loppuun asti, niin tässä on teille yksi kappale Moonboundin koodeja, eli ensimmäinen joka saadaan kirjoittaa ylös, niin sen saa omakseen. Koodihan näkyy nyt tässä ruudulla, eli jos katsotte jossain muualla kuin Fitted tubessa, niin ettepä saa. Kiitoksia Jounille oikein paljon. Toivottavasti. Kiitos vaan oikein paljon teillekin. Nyt ihan oikein kiitollinen nyt tuesta nyt mun pelille. Joo, ja toivotaan, että peli saa löytää yleisönsä ja sitä sitten jengi ostaa sankoin joukoin. Joo, kiitos vaan paljon.